Terve. Se on ihan tuolla, ihan kiinni. Vetänyt paljon meitä. Taakka sitten sitä nesteellä. Ei käy työ. Passi jää kuulemma välistä pois. No se jäänyt pois. Joskus tuo puolet, se jää ehkä pois. Joo, mutta nyt on varmaan. Tulit tuolta. Tää on se ohjeistus siellä. Suutavasti. On jokakin tiedätkö siitä? Niin. Ja Mikko laittoi sinne ajanottoryhmään sen, että siellä on pois. Onko se on kiinni jo? Ei. Se on ihan täpinöissä. Mä en tiedä yhtään kauan aikaa paljon. Joo, mä huomaan, että on ihan täpinöitä. Tästä menee joku 16 yli nyt. Niin se, joo, se akullakin olemaan, ettei näe. Eihän mitään näe. Täältä se kauat. Niin kuin kuullaan. Tää on 16. Nyt nähdään se jänsä seuraa kielestä. Joo, ne kengät sitten. Joo.